1, 2, 3, ylös alas ympäri, puumaja sankari. Pallot, mailat, pelit, oivat, majassamme koita. Legot, nuket, lelut, autot, tärkeintä on leikkitaidot. Kaverit, eläimet, kaunis luonto saa heräämään tunteet aidot. Tavara, ilo on katoavaa, ystävistä iloa ja seuraa saa. Luonnollekin voimaa antaa, kun ei kuluta vaan antaa sen kasvaa. Hei, mun nimi on Aarni Metsä ja tässä on paras kaverini Kukka Meriheinä. Moi moi! Meillä on yhteinen lastenvahti Romu Roope. Joo. No, se on ehkä vähän toope, mutta kyllä sekin vielä viisastuu. Nyt kuulette tarinan meistä ja miten meinattiin unohtaa, mikä on elämässä oikeasti tärkeää. 1, 2, 3, ylös, alas, ympäri, puumaja, sankari, pallot, mailat, pelit, oivat, majassamme koita. Aarni Metsä, sun kuuluu taputtaa ylös 3 jälkeen, eikä alas. Joo, yritetään. 1, 2, 3, ylös, alas, ympäri, puumaja, sankari, pallot, mailat, pelit, oivat. Miten sä voi oppia tätä? Kato nyt näin. 1, 2, 3, ylös, alas, ympäri. Joo. Skidi, mikä meno mistä tuulee? Pieni mies, iso jälki, raha kun roskaa kotiin kuskaa. Ei kun rekkoja, tosi hienoja ovat. Ostin 100 kun halvalla sai. Sieltä Romumarketista löysin muuten tää hienon perskärrynkin. Tosi kätevä tapa kuljetella kaikkea turhaa. Ei kun tarpeellista. Mitä te oikein duunaatte? Hei Romu Roope, me ollaan leikkimässä. Leikkimässä? Mut eihän teillä oo edes leluja. No ei tähän tarvii. Me pelataan taputuspeliä ja aiotaan voittaa koulun taputusmestaruuskisat. Täytyy ensin vaan vähän harjoitella ja keksiä loruun sanat. Oisko sulla ideoita? Siis paputusmestaruus. Onko se joku uusi nettipeli vai? Mistä ja luurit, pädit, pleikat? Ei tähän tarvii mitään tavaraa, tätä pelataan käsillä. Kato näin. Voiks muka oikeesti leikkiä ilman tavaraa? Romumarketissa oli muuten just tollanen paputuspleikkapeli myytävänä. Kun osti 10, sai euron alennusta. Ostin tietty. Mä voin ehkä lainata teille yhtä. No kiitti, mutta me halutaan harjoitella ihan oikeesti. Tähän loruun pitäisi keksiä vielä sanat loppuun ja sitten pitäisi harjoitella taputtamaan oikein. Hei Kukkis, sun äitis muuten soitti. Kokous venähtää, niin mä tuun kattoo sun perään sit illalla. Okei, nyt hei meidän on pakko jatkaa harjoittelua. Nähdään sit illalla. Moi moi! 1, 2, 3, ylös, alas, ympäri, puumaja, sankari, pallot, mailat, pelit, oivat, väes. Aarni Metsä, sä et vieläkään osaa. Ei me ikinä voiteta sitä mestaruutta, jos sä et opi. No ei sit, en mä opi, enkä haluakaan oppia. En halua edes yrittää. Sä voit etsiä jonkun paremman kaverin kisaamaan sun kanssa. No en mäkään halua enää pelata. Heippa! No typerät tytöt. Ihanaa olla taas kotona. Lappu äidiltä. Hei, mene ylitöiksi, tilaa itsellesi pizzaa. Vietetään sit viikonloppuna laatuaikaa Romumarketissa. Miksi äitikään ei ole taaskaan kotona? Kellään ei ole enää aikaa, paitsi Kukka Meriheinällä, mut siitä on tullut ihan tyhmä. Miksi aikuisilla on aina ylitöitä? Miksi ei ole ikinä ylivapaita? Mä en tarvitse laatuaikaa Romumarketissa. Mä tarvitsen vaan aikaa. Mulla onkin jo vähän nälkä.
Tässähän tää pizzamainos onkin. Mitäs pizzaa mä tilaisin? Osta hyvä Gramioosa. Tilaa 20 pizzaa, saat ilmaisen limun. Aika hyvä tarjous. Halo? Haluaisin tilata 20 pizzaa osoitteeseen Pyörätie 2. Kiitos, hei. Mitä mä nyt tekisin, kun odotan pizzoja? Hei, tossahan toi mun tablettipädi on. Ja tässähän tää taputuspelin nettiversio on. Ja tämähän on tosi helppo. Enkä tarvitse kukkameriheinää enää mihinkään. Ostos-TV. Nyt ei enää kakka haise teidänkään kotona. Osta hajustettu nukenvaippa. Saat kimaltavia kiviä kaupan päälle. Wow, bling bling kiviä. Mun on ihan pakko tilata. Halo. Hei, mä haluaisin tilata 5 pakettia hajustettuja nukenvaippoja, kiitos. Kuka siellä? Joo. Kato, mun frendi sometti. Se oli hankkinut tällaisen elektronisen oven avaajan. Ja ovet avautuu leikiten. Mun oli pakko kans saada samanlainen. Ostin 2. Ai jaa, ai miksi? Eikö tuollaisista vempeleistä synny vaan turhaa roskaa? No et kaveri tulis kateelliseksi, tietty. No, miksi sä et voi avata ovea ihan vaan kahvasta? No se on niin old fashioned. Vanhanaikaista, kato. Nykyaikaa on sitä, että meidän ei tarvi enää tehdä yhtään mitään, vaan kone tekee kaiken meidän puolesta. Ai jaa, no eikö se ole sit vähän tylsää, kun ei enää oikein voi tehdä mitään? Saako sillä siis oven kanssa kiinni? No tietty. No, mikä sille nyt tuli? Mä käyn ostaa uuden. No mut hei, eikö sen vielä vois korjata? No, nyt sekin lähti. Tuliskohan telkkarista jotain? Osta interaktiivinen määkivä potta nukellesi, eikä nukkesi tarvitse olla enää yksin, kun olet päiväkodissa tai koulussa. Saat 300 purkkia vauvan talkkia kaupan päälle. Wow, hei, mun on pakko saada toi. Voi ei, kauhea määrä tavaraa. Enhän mä mahdu tänne istumaankaan. No, onneksi mä voin istua tässä. Karmiva potta. Tulisikohan jotain hyvää katsottavaa telkkarista? Uutisista hyvää päivää. Eilen Lapualla sattui outo tapaus. Tyttö oli ostanut niin paljon pehmopupuja, ettei enää mahtunut ulos huoneesta. Onneksi tyttö tajusi tilanteen ajoissa ja päätti etsiä osalle pupuista uudet kodit. Nyt tilanne on rauhoittunut ja kaikille pupuille on löytynyt uudet omistajat. Sitten seuraavaan aiheeseen. Metsiä on viime aikoina jouduttu kaatamaan paljon kartonkiteollisuuden tarpeisiin. Esimerkiksi pahvipakkauksia, koska kartonkia ei ole kierrätetty riittävästi. Uusia pahvipakkauksia ja kartonkitölkkejä voidaan valmistaa joko puusta tai vanhasta kartongista. Enpä oo tätäkään tarvinnut. Taisin ostaa liian monta. Kauheasti syntyy roskia. Yksikin olisi riittänyt. On tylsää ja ikävä aarnimetsää. Mitäköhän hän puuhailee? Hei!
Mikäs kirja tää olikaan? Tarinoita ilosta. Katsotaan. Hupsupoika koitti narrata naurun pakettiin ja sitten liimata hymyn korttiin kiinni. Laulun laittaa lompakkoon ja leikin maksaa eikä joo. Sanoi siihen toinen. Onni ei tule ostamalla, iloa uutta hankkimalla. En kyllä ole ollut kovin iloinen viime aikoina. Ja täällä on ahdasta. Mikä sitten tekee iloiseksi? Tiedättekö, mitä tekee minut iloiseksi? Puumaja. Melkein unohdin minun ja Aarnimetsän lempipaikan puumajan. Lähden sinne heti. Voi ei, voi ei. Mitä? Nyt tapahtuu kamalia. No. Ne aikoo kaataa meidän majapuun. Mitä? Kartonkia tarvitaan ja sitähän saadaan puusta. Meidän puumaja, ei ne voi. Mennään heti kertomaan Aarnimetsälle. Joo. En mä jaksa pelata tätä enää. Ja mulla on ikävä kukkameriheinää. No moi! Moi! Hei, mitäs täällä oikein on tapahtunut? Miksi täällä on näin paljon pizzalaatikoita? Kauhea määrä roskaa. No kun sai limun kaupan päälle, kun tilas 20 pizzaa. Mut ethän saa syönyt näitä. Niin, enhän mä jaksanut syödä kuin yhden. Mut eihän ruokaa saa heittää roskikseen. Mitä sä oot tehdä näille kaikille pizzoille? No en mä oikein tiedä. Sääli, jos ruokaa menee näin paljon roskiin. Ruokaa ei pitäisi koskaan ottaa enempää kuin jaksaa syödä. Niinhän se äitikin aina sanoo. Niin se mun äitikin aina sanoo. Hei, mut meillä on tosi tärkeää kerrottavaa sulle. Ne aikoo kaataa meidän puumajan. Tarvitsevat kuulemma pahvia. Pahvia saadaan puusta. No mut tässähän on pahvia. Joo. Lähdetään viemään näitä. Jee! Hei, saadaan puumaja pelastettua. Anteeksi muuten Aarnimetsä, että mä haukuin sua. No ei se mitään. Munhan olisi pitänyt tajuta, ettei saa luovuttaa, vaikkei heti onnistuisi. 1, 2, 3, ylös, alas, ympäri, puumajan sankari. Pallot, mailat, pelit, oivat, majassamme koita. Sähän oot hyvä tässä, Romu Roope. Kiitti. Tämähän on itse asiassa ihan jees. Ja Aarnimetsä, sä oot oppinut hienosti. Kyllä harjoitteleminen aina kannattaa. Älä luovuta. Hei, nyt mä keksin ne sanat. Kuunnelkaas. Legot, nuket, lelut, autot, tärkeintä on leikkitaidot. Kaverit, eläimet, kaunis luonto, saa heräämään tunteet aidot. Tavara, ilo on katoavaa, ystävistä iloa loputtomasti saa. Sen luonnollekin voimaa antaa, kun sitä ei kuluta, vaan antaa kasvaa. Wow, hei, tosi hyvä. Ja nyt mä tiedän, mitä tehdä niille pizzoille. Järjestetään esitys ja kutsutaan kaikki ja tarjotaan pizzaa. Joo, ja pidetään lelujen vaihtojuhlat samalla. Niin pääset eroon niistä sun turhista leluista. Wow, hei, tosi hyvä idea. Ja kaikki voi tuoda itselle tarpeettomat lelut ja ottaa tilalle tarpeellisia. Hei hei! 1, 2, 3, ylös alas ympäri, puumaja sankari. Pallot, mailat, pelit, oivat, majassamme koita. Legot, nuket, lelut, autot, tärkeintä on leikkitaidot. Kaverit, eläimet, kaunis luonto saa heräämään tunteet aidot. Tavara, ilo on katoavaa, ystävistä iloa ja seuraa saa. Luonnollekin voimaa antaa, kun ei kuluta vaan antaa sen kasvaa.